Joo, tultiin toisen kerran, uudemman kerran tänne Ruoholahden kanavalle. Töiden jälkeen ajattelin tulla vähän heittelemään jigiä tähän. Ja aloittaa tällä kertaa ihan täältä kanavan päästä. Tossa näkyy, kun katsoo tosta ylempää, niin näkyy tosi hyvin tuommoista särkikalaparvea tai jotain. En tiedä onko salakoita vai mitä, mutta siellä oli ihan hyvän kokoisiakin joukossa. Että toivon mukaan siellä olisi ahventa myös kärkkymässä sitten syöttikalaa. Pistettiin vähän paksumpi perukesiima tohon siltä varalta, että jos siellä joku petokala vaikka olisi, niin ei napsahda saman tien poikki siimat. Tumman vihreällä Superbaniolla lähdettiin ensimmäisenä liikkeelle. Tunne pitkälle. Sieltä joku kohta ottaa. Silloin kun kuukausi sitten suurin piirtein oltiin täällä, niin ihan hyvin tuli ahventa silloin ainakin. Nyt en tiedä onko ahvenet siirtynyt jo eteenpäin. Otetaan selvää. En tiedä, näkyykö tossa siihen videolle, mutta siinä näkyy paljon tuommoista salakkaa vai mitä liian onkaan. Kolmen gramman paino näyttää riittävän ainakin ihan hyvin. Ei näe vielä ottajia. Meillä on vähän tuolta suunnasta. Nyt otti. Ihan hyvän kokoinen, jos on ahven, niin todella hyvin tappelee vastaan. Tää ei niinku ihan helposti olekaan tulossa. No niin, sellainen kaveri. Tunsi jo heti, että kyllä tossa noin, että oli niinku hyvän kokoinen kala. Tää on varmaan joku 30 senttinen. Saattaa olla sentti sinne tänne enemmänkin. Mittailla vähän myöhemmin niitä sitten. Tää kyllä lähtee ruuaksi. No niin, tommosia voitais ottaa lisääkin. Heitetään tänne samaan paikkaan. Tuolta se otti se edellinen. Kellaan vähän hitaampaa kelausta. Nyt siellä oli joku jo tökkäsemässä. On sitä joku yrittänyt kiskasta siitä koukusta. No niin, nyt on heti toinen. Tääkin tuntuu kyllä ihan ok kokoiselta. Ei ihan yhtä iso, mutta todellakin ruokakoko kyllä. Ruuaksi vaan. Näitä nyt toivon mukaan tulee tästä enemmänkin. Tänne vaan pussiin verestymään ja otetaan lisää ylös.
kyllä todella vaikea nähdä näitä tärppejä, kun tuulee sen verran, että siima lähtee ihan minne sattuu. Joo, vaihtaa vähän kohtaa, niin jos vaikka tästä sais pikkusen paremmin. No niin, heti. Ei vitsi. Pitää alkaa vähän pikkusen karsimaan jo, ei jaksa ihan joka ikistä perata kuitenkaan. Vaikka tääkin on ihan hyvän kokoinen, mutta otetaan nyt niitä isompia lähinnä vaan, niin ei tarvii perkaa niin paljon. Aha, ja siinä oli. Taisi olla ahven taas nykimässä. Ei oikein pysy tuo jigi enää tossa noin, niin näkee heti kun siellä on joku käynyt vetämässä. Nyt vähän hiljeni kyllä. Ei oo nyt ottanut vähän aikaa. En tiedä oliko tässä vaan niinku muutama isompi yksilö. Siinä tuli perässä ahven. Luovutti. Kokeillaan tästä pikkusen. Tässä on vähän noita veneitä, mutta heitellään silleen, ettei osuta veneisiin. Sieltä tuli ahven. Pieni kaveri. Tulisi iso veli seuraavaksi. Missä se olikin? Mennään. Tule. Aha. Ihan vierestä. Pikkuahven. Kun on leväri juttu. On tullut kyllä todella huonosti kalaa tästä välimaastosta. En tiedä onko tässä niinku... Ei oo mitään pikkukalaakaan näkynyt kyllä hirveästi tässä ton kanavan päädyn ja sitten tässä nyt ollaan melkein täällä toisessa päässä ja niin tällä välillä ei oo juurikaan pientä kalaa näkynyt. Pieniä meduusoja näkyy kyllä tuossa matkalla. Pääsääntöisesti kannattaa seurata niitä särkikaloja. Joo, mennään takaisin. Sieltä käy särkikalat näykkimässä. Nyt on joku kala siellä. Tiedä onko salakka. Näyttää vähän siltä.
Onko pieni ahven? Ei pieni ahven. Värinvaihto auttoi vähän, mutta saaliskoko on kyllä aika pieni edelleen. Nyt on taas jotain isompaa siiman päässä. Onko hauki? Ei kun iso ahven. Aivan jäätävän iso ahven. Morjesta. Luulin, että oli niinku hauki. Hauki siiman päässä. Ei perä. Nyt on kyllä nätti kala. Täytyy ottaa mitta tästä vielä. Tää kyllä lähtee ruuaksi myös. Ajattelin kun mihinkään ei ottanut ja syönyt, niin palasin vielä tuohon originaaliväriin. Millä tuli ne isommat ahvenet aikaisemmin. Ei mennyt montaa heittoa, niin tää otti sieltä. Eihän tää edes oo 30 hädin tuski. Oho, ne aiemmat oli sitten varmaan vielä pienempiä, jotain 2,7 tai jotain. Tää kyllä tuntuu aika kovalta tuolla siiman päässä. Tää otti tuolta ihan tuolta suuaukolta melkein. Kävi kokeilemassa. Tää on näköjään aika kova väri tää tumman vihreä täällä merellä. Viimeinen heitto. Sitten lähtee. Perkamaa kaloja. Aina pitää yksi varmistusheitto olla. Joo, eiköhän se ollut siinä. Sellaista tällä kertaa.